No, hyvää perjantaita. Tervetuloa kymppiluokan pariin. Tervetuloa. Taas käydään viikon 10 meidän mielestä kiinnostavinta uutisotsikkoa läpi. Näin on. Ja lähdetään heti liikenteeseen. Lähdetään top 10 ja 10 otsikosta meille valikoitui siihen jalkapallouutinen. Harmittavasti Huuhkajat hävisi nyt tuplasti. Hävisi ensin Slovenialle 3-0 ja sitten sen jälkeen 2-1 vielä kotimatsin Kazakstanille ja sen jälkeen peli vähän niin kuin pelattu. Joo, ja viime kymppiluokassahan tätä niin kuin otettiin tavallaan otteluennakot. Totta. Silloin meillä oli Litmasen Jari, muistaakseni, taisi kommentoida sitä, mutta otetaanko tällä kertaa eri mies? Voit ottaa vaikka mitä? Pasi Rautiainen. Mun lähti tokkakin päättä, Huuhkaa jätkät hävisi kaksi kertaa, mun lähti tokkamäistä. No Ilvan Kosta. Pasi, kerro nyt meille kaikille, että miten tässä näin kävi? Mä voin sanoa sulle, että mua pikkasen harmittaa, koska mä koen tästä syyllisyyttä. Tää oli vähän niinku meikäläisen moka. Ai jaa, millä tavalla? Katsotko, mä voisin tässä paljasta. Mä katsoin ennen noita matseja. Se oli siinä viimeiset treenit. Mä sanoin rivelle, että mulla on idea. Mä menin kato siihen läheiseen rautakauppaan. Löysin siellä torjunta-ainetta. No meikäläinen, mitä tekee? Siinä kun Radetskilla oli kato treenit käynnissä, se oli kato siinä edellisen iltana. Mä pikkasen pisteen siitä Loraltiin kato torjuntaan, että mä ajattelin, että se nappaa, kato, joka pallo sieltä. Missä mun tukka, missä sun? Radetskilla mitä tapahtui? Sillä ei lähtenyt mitään muuta kuin näkö. Sä ei pystynyt näkemään, kato paljon. Se oli pikkasen aikaa täysin pimennossa. Ja mä luulen, että se pikkasen vaikutti, vaikkei sain näkönsä takaisin. Mut mä uskon, että muutama pallo meni pikkasen Radetskin pikki. Meikäläisen Miko. No joo. Otitko sä Pasi itekin vähän sitä torjunta-aineita? Totta kai, koska en mä tiedä, missä sä muuta? Onks tää saatu täällä? Missä? Kuka? Tonne päin vai, Pasi, kiitos. Kiitos Pasi Rautiainen ja toivottavasti Pasi nyt ei enää sekaannu näin. Mun mielestä voisi pysyä siellä kommentaattorin puolella. Siis mun mielestä siis Pasihan on kaveri, joka tuo suomalaisen televisioon paljon energiaa. Voi sanoa energisin niin kommentaattori, mitä löytyy. Kyllä. Lisää energiaa. Mitäs me sitten löydettiin tätä, niin Iida Vaino ja Hetskinen, saanko jo koronappani tietoon? Kyllä. Iida ja Artsi ovat palanneet yhteen. Aha. Ei, hetkinen. Nyt tuli uusi uutinen. He ovat eronneet. Ei taas. Joo. Ei, taas yhdessä. Onko se taas yhdessä? Joo, on taas yhdessä. Ei nyt ole eronneet. Paljon puhuttu Iida Vainio ja Archie Cruisin tästä on-off-suhteessa ja nyt he ovat eronneet. Kyllä, sitten. Valtakunnan ykköspari farmilla tapasivat ja nyt on ollut sitten aaltoliikettä. Mistä ryhdytkö tuo? Remu Aaltonen, kuin sattukin. Toinen rock-maailman legenda, Remu Aaltonen, saatiin kymppiluokan studioon. Remu, miten sä kommentoit tätä suhdetta? Viides kuis mulle. Ja sanoit, että Artsin studio, mä saanko se frekkaa. Niin, mä sanoin sitten, että ootko Stubu Terreri vai? Siis soittiks Iida sulle? Katso Stubu Gimma, kato bullit rinnat kokku luuruu, kato Swiri Bau Hau. Kato, mä sanoin silleen, että tuu Sporan Kronikkaan syömään leipää. Ja sit se ei muuta kuin panna höpinä tötteröön. Okei, Iidan matka siis jatkuu ja musta tuntuu, että olisi paras juttu, että myös meidän matka jatkuisi seuraava otsikko. Nyt kiitos Remu. Joo, siis taksileipä se pitkä, niin sköntät pökästi, tiiätsä? Ei muuta kuin mennään, kato. Tsykki, vau. Kato, se on Stubu Terreri vähän. Musta tuntuu, että tämä pitää tekstittää, tämä Remun puhe. Mä en ainakaan ymmärtänyt yhtään mitään. Hei, Helsingin pikaratikka on meidän top 8. Nyt se on totta. Pikaraketti. Se on melkein kuin raketti. Se on yhtä nopea. Se menee nimittäin 70 kilometriä tunnissa. Onko tämä nyt se raiden jokeri? On. Joo. Näin mä sanoisin. Ja sillä pääsee nyt kaupungin halki idästä länteen ja tosiaan 70 kilometriä tunnissa. Ja mehän lähetettiin sitten kymppiluokan toimituksen puolesta pikaratikkaa testaamaan kukapa muukaan kuin meidän oma... Terve! Kaktila! Ville Haapasalo. Mukava olla täällä. No, kiitos Ville, kun pääsit. Miltä se pikaratikka nyt sitten oikein tuntuu? Mä voin sanoa, että ei mitään käsitystä. Aha. Se on nimittäin nimensä mukainen varmastikin erittäin pikainen. Joo. En nimittäin ehtinyt hypätä kyytiin kertaakaan, vaikka otin vauhtia vielä läheisestä maarista. No niinpä tietenkin, pitihän se arvata. Itsekin se on loistuvia maaria. Varmasti, mutta et ehtinyt kyytiin saakka. En ehtinyt, voin yhden asian sanoa, mikä virusta oli loistava juttu.
Niitä kulkee kaksi rinnakkain. Niitä menee Ville ihan vaan yksi. Mitenkö? Haapasarulla tässä vaihe, että Ville näkee kaikki kahtena, mutta ei se haittaa. Minä lähden tarkistumaan asiaa. Hyvä. Terve! Kiitos, Ville. Ja tervetuloa Hatsapurille. Hatsapuri, vatsanuri. Näin. Kiitos, Ville. Kiitos, Ville. Lisää liikkuvia esineitä. Otetaan seuraavaksi. Otsikko numero 7. Coca-Cola-rekka. Joo. Kaikille kolan ystäville. Ja kokan ystäville. 19 metriä pitkä rekka, tuhansia valoja, jälleen kerran kiertää Suomea. Aikaisempina vuosinahan se on kerännyt siis valtavat jonot. Ihmiset on halunnut mennä katsomaan. Ja tänä vuonna se tulee taas Rovaniemeltä lähtee liikkeelle marraskuun alussa. Joo. Ja sain juuri, just ennen kuin aloitettiin tämä nauhoitus, niin sain sähkeen, että tästä asiasta jotain sanottavaa on, kelläpä mulla on kuin Folke Westin. Terve, lähde kanssani kuppaan, siis ei kuppaan, vaan kuppaan. Lähde Folke matkassa, missä Folke Nora? Folke Nora täällä Fransin kanssa. Hieno homma, hei. Mitä sanottavaa Folke sulla on nyt tästä Coca-Cola-rekasta? No itse mennä Coca-Colasta voi sanoa mitään muuta kuin pieni varoituksen sana, koska minä jos kuka olen virvoitusjuomien ystävä. Varoitussana kuuluu tästä kilpailevasta tuotteesta. Ei kannata laittaa Pepsiä Jaffaan. Se oli huono. Leikataan tämä pois. Mennään eteenpäin. Katsotaan, pistetään ruksit siihen. Mennäänkö kutoseen suoritontietä? Mennään vaan. Elokossa on jättipotti. Kyllä. 13 miljoonaa. 13 miljoonaa. Ja viime viikolla ei siis tullut yhtään täysosumaa, ja nyt sitten summa nousee koko ajan. Kukapa mukaan tietäisi rahasta enemmän kuin itse Björn Wahl? Totta kai me olemme täällä silloin, kun rahasta puhutaan. Niin. Oletteko te intohimoinen lottoaja? No minä nyt olen lähinnä juossut vain lottotyttöjen perässä silloin, kun olin nuori. Voin kuvitella, mutta mitä mieltä olette myön tästä pääpotista? Pääpotti on 13 miljoonaa. Totta kai se joillekin on merkittävä raha, mutta meillä Valrussin perheessä sitä kutsutaan lähinnä viikkorahaksi. No joo, ne piirtää, joilla on liitua. Juuri näin. Kiitos, Björn. Kiitos, Björn. Hiihtomaajoukkueessa muhii riita, tai ainakin tämmöinen epäselvä tilanne. Joo, avaa vähän lisää. No siellä on nyt sopimus pikkusen niin kuin vielä, tämä urheilijasopimus on vielä pikkusen tekeillä. Mm-hmm. Sitä ei ole vielä saatu allekirjoitettua, sitä ei ole kukaan vielä allekirjoittanut. Ja siis maailmankaphan käynnistyy kuukauden päästä, eli nyt olisi pikkusen kiire, koska ilman sitä sopimusta niin kukaan ei ole vielä valintakelpoinen sitten tähän. Ja siellä nyt ilmeisesti jarruttaa tätä sopimuksen tekoa joku tietty ihminen, joka on toistaiseksi ollut vielä salassa, mutta musta tuntuu, että me ollaan nyt kymppiluokan kanssa selvitetty, että kuka tämä henkilö on. Me tulen täältä kertakaikkiaan. Oi. Marja-Liisa Kirvestä. Oi kertakaikkiaan, ihana olla teille. Minun pipokin lähti matkalle, kun minun välillä, kun minä lykin tulemaan tuolta Simpeliltä, niin vauhti meni yli 200, niin siinä lähti pipoon päästä kertakaikkiaan. Pystyykö se, luntahan ei siis vielä täällä ainakaan Helsingissä. Ei ollut, että jossain vaiheessa loppui lumi kesken, mutta minä vaan lykin menemään ja pikkasen kipinöitä lenten, mutta kertakaikkiaan minä olen täällä ja hyvällä mielellä ja minulla on ollut niin hieno ja hyvä elämä, että kilometriä käy pois vaihtaisi kerta kaikkiaan. Joo. Ja pitihän se arvata, että se olet Marja-Liisa juuri sinä, joka nyt tätä sopimusta jarruttaa. Mikä on tarkalleen ottaen nyt sitten tämä sopimuskohta, josta saat eri mieltä? Haluatko sä niin kuin esimerkiksi itses takaisin Suomen joukkueeseen? En mie, vaikka mie kaikki voittaisinkin. Et en niin. Mie takaisin tietenkään aktiiviuralle ole lähtemässä, mutta kyllä minä haluaisin, että nämä lakritskakut palautettaisiin hiihtäjien ravinto-ohjelmaan, niin kuin oli aikanaan 80-luvulla. Lakritskakut? Niin. Ravinto-ohjelma? Kyllä. Myös syötiin Haltsan kanssa aina yksillä ympyräinen lakritskakku puoliksi ennen kilpailua, ja näin saatiin niin kuin löysät pois kerta kaikkiaan. Tästäkin mieli pärräyttää, mutta en mie kehtaa tässä, kun mie aamulla söin yhden lakritskakun, enkä edes puoliksi, vaan kokonaan söin sen. Että joo, nähtäväksi jää, että meneekö lakritskakut läpi vai eikö, mutta kaikkea hyvää sulle, Marja-Liisa.
Kiitoksia. Miehiihän tässä. Lähdenkö me vapaalla vai perinteiselle? Että... Lähet perinteiselle. Mä voin antaa sulle vauhtia, että no, niin, saadaan pakettiin tämä jakso. Hei, meillä on top 4 jäljellä. Joo. Ja... Siis 4 kiinnostavinta uutista tältä viikolta. Ja 4. on vaurioitunut kaasuputki, joo, mitä on selvitetty. KRP on tehnyt siinä hienoa työtä. Kyllä. Eihän me millään muotoa voida enää niin kuin sivuuttaa tätä teemaa. Ja tota, Suomen ja Viron välillä, nythän sieltä löytyi sitten vihdoinkin tämä vieras esine möykyksikin, sitä jossain vaiheessa kutsuttiin, ja sehän paljastui sitten, että se oli ankkuri. Voi luoja, että se olen minä, eli Vesa Keskinen, joka on sinne sukeltanut pohjaa, mutta se oli ankkuri. Niin, Vesa Keskinen, sä laitoit meille viestiä, että sä haluat ehdottomasti tulla kommentoimaan tätä kaasuputkiuutista, niin miksi näin? No, minä todella kun kuulin, että sieltä pohjasta löytyi ankkuri, jolla voi laittaa putken poikki, niin ei. Olin yhteydessä KRP:hen ja pyysin, että toisivat sen tuuriin meidän kyläkaupan pihalle. Joo, ja miksi näin? No ihan sen takia, että nyt jos siellä on ankkuri, jolla saa putken poikki, niin minut voisi kytkeä siihen ankkuriin ja oletan, että sillä menisi myöskin tämä ryyppyputki poikki. Niin, se olisi muuten, se olisi varmaan ihan hyvä. Niin olisi. Meillä on maailman suurin hevosenkenkä, maailman suurin kyläkauppa ja maailman suurimmat silmäpussit. Tuuris. Kiitos, Vesa Keski. Ei taitoa, vaan tuuria. Kiitos. Kiitos. Lähet. Ja Ferrarit on myynnissä. Kaikki Ferrarit on myynnissä. Minä laitan kaikki autot myyntiin. Yhden saa jo myytyä, yksi huutokaupattiin, mutta kukaan ei tullut ostamaan sitä. Eli... Minulta et saa muuten juttuakaan poikki. Ehkä tämä höpötysputkikin ansaitsisi tulla päätökseen. Eli jos kuitenkin KRP:ssä katsotte siellä kahvitunnilla, niin lähettäkää se ankkuri tänne ja äkkiä. Äkkiä ankkuri tänne. Kiitos. Hei, top 3. Top 3. Kolmosena flunssakausi. Joo, flunssakausi jyllää. Työpaikoilla paljon porukkaa kipeänä. Me ollaan toistaiseksi vielä pysytty terveinä. Niin kuin fyysisesti. Ja tota... Ilkisesti ollut vähän vaikeampaa. Se. Niin. Entinen tasavallan presidentti Tarja Halonen, tervetuloa Kymppiluokan studioon. Oi kiitos oikein paljon, Frans Kutsi, se on aina juotava. Samoin. Teillä on kuulemma joku hyvä niksi nyt tälle. Joo, kyllä on. Meillä on mun erittäin hyvä niksi. Okei, onko se joku vitamiini, joku terveysjuoma ehkä, joku uusi lääke vai mikä se on? No ei, kunhan jos se, mä tässä mietittiin kovasti Pedan kanssa sitä, että millä voisi parhaiten suojautua tuolla fuussaan. No esimerkiksi tietenkin vaikka nyt jos käy vaikka lähialepassa, niin siinä on erittäin tärkeää se, että suojautuu itä pärskeiltä ja tai sitä aivastuksilta, ettei tule sitä funssapöpyä millään. Ja tota, sitten me sitä vähän aikaa mietittiin, niin minä keksin näppäränniksen. Mm-hmm. Ai, mikä se on? No vuosissa meillä on koira korona aika paljon, on nytkin vielä jonkin verran, mutta tota, se on aika moni meistä pidetään sitä erilaisia kasvunaamereita, kasvusuojia. Ja nehän oli, niiden läpi oli ainakin omassa kokemuksesta, voi sanoa, että aika vaikea hengittää. Joo, kyllä. Ja sitten mä keksin, että mikä on sellainen, mikä saa se turvavälin aika pitkäksi, vaikka sinä lähialepassa Hakaniemessä, niin mä löysin kuule, meni ja otin sieltä kuule penan kaosarit. Joo. Ja voi kertoa, että kun mä menin lähialepaan ja vedin nämä päähän, niin tällä lailla näin, joo, niin voi sanoa, että kuule, niin hyvin nopeasti sinne, niin turvaväli kasvoi 4-5 metriä kaupassa, kun meni nämä kaasarit päässä. Voi kuvitella. Järvää mitä? No. Se, missä huomioista oli tupua teho. Kouhasin vähän sitä syvemmälle, johon se penan kaasarit, jossa oli vähän järkotusjälkiä. Niin kuin niin, kun meni, niin voi sanoa, että aika nopeasti sai olla ihan yksin siellä Alepassa. Ja näistä suojautuu erinomaisesti näitä erilaisilta funssapöpöiltä. Tätä suosittelen ihan kaikille. Hienoa, Tari. Kuulostaa todella hyvältä. Kiitos. Joo, että sekin tekee. Haluatko nämä penan kaasarit? Haluatko vetää päästä? En mä kiitos. Laitetaan ne tänne. Ne on ihan suorapäistä. Kiitos, Talia. Kiitos. Ei se vaan. Entinen presidenttimme ratkaa se tämänkin syysflunssa ongelma. Kyllä.
En malta odottaa, että pääsen lähialepaan tämän jälkeen. Mites niin pysytäänkö presidentti aiheessa? Joo, pysytään. Tasavallan presidentti Sauli Niinistöhän matkusti jälleen tällä viikolla ja tällä kertaa Italiaan yhdessä puolisonsa Jenni Haukion kanssa. Ja otetaan nyt matkaa tuoreeltaan kommentoimaan itse tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Jep, jep. Miten matkanne sujui? Kiitos kysymästä. Voi sanoa, että tuli tuolla Italiassa jauhettua paljon pastaa. Mm-hmm. Ja valtiovierailu meni muuten hyvin, mutta vaimoni Jenniä jäi hieman harmittamaan. Ai jaa, mitä tarkoitat? No hän tuli hieman mustasukkaiseksi. Eikä? Mikä kyllä takia? No Jennin mielestä tuijotin aivan liikaa vierasta Melonia. Siis pääministeri Melonia. Just. Jep, jep. Ymmärtää sen. Näin Italiassa. Koitan nyt skarpata ensi reissua vaan. Totta kai. Siellä on mukavia makarioneja ja muutenkin. Kiitos Sauli Niinistö. Kiitos. Yksi jäljellä enää. Onneksi. Onneksi. Se kuitenkaan, se kuitenkaan ole vanhana, joka on image kannessa. Mutta hänkin oli image kannessa. Poppari. Siis tämä jäi meille 11 uutiseksi. Se ei ihan mahtunut kympin kärkeen toi. Juuri leikattiin tota. Kyllä. Mutta katsotaan, miten vaikka sitten ensi viikolla nimittäin nyt ykkösuutinen. Ykkösuutinen. Ja sehän tietyllä tavalla presidenttipeli sen, kun kiristyy. Presidenttipeliä on pyydetty meitäkin täällä kommentoimaan, ja totta kai sitä enenevässä määrin teemme. Ja mennään siihen. Ykkösotsikomme siis on. Mika Aaltolan kova väite. Niin, kova väite siitä, että media tavallaan myy palstatilaa ja samalla se, että okei, että jos olet mainoksen, niin sitten voit samalla voidaan kirjoittaa joku tämmöinen vähän artikkelikin tähän, ja sitten saatiin selville, että mistä oli kyse, ja kyllä. Syyllinen löytyi. Syyllinen löytyi ehkä vähän kauempaa kuin monet olettivat, nimittäin Fuengirola.fi. Fuengirola.fi. Jos on tietoa, on taitoa, on tuuria, niin voi päästä myöskin kymppiluokalle. Niin, Mika Aaltola, mikä takia tämä oli nyt niin merkittävä asia? Kai sitä nyt Franssina ja myös katsojat ymmärtävät, että Fuengirola.fi-lehti ilmestyy Espanjassa. No. Espanjassa on liki 48 miljoonaa kansalaista, eli potentiaalista äänistä. Ja vastaavasti Suomessa on ainoastaan hieman päälle 5 miljoonaa, joten se on melkein 10-kertainen määrä äänestäjä. Onko sinulle, Mika, kukaan kertonut, että siis espanjalaiset ei voi äänestää Suomen vaaleissa? Tämä tuli tietenkin ihan uutena asiana, mutta ehkä on todettava, että turhaa tulin muuttaneeksi eilen nimeni Miguel Aaltolaksi. Tein sen siis aivan turhaan, mutta toivon, että myös espanjalaiset äänestäjät löytävät minut. Jos eivät muuta, niin Instasta. Ymmärrän. Kiitos Mika. Anteeksi, Miguel Aaltola. Kiitos. Kiitos Miguel. Kiitos. Kiitos Miguel. Näin. Sinne meni. Mä en enää ihan, onko se toi ovi vai Mika. Hei, siinä oli kaikki tämän viikon uutisotsikot. Siinä oli tämän viikon top 10. Ja melkoista. Meidän tämä kausi kymppiluokassakin lähestyy loppuun. Nimittäin ensi viikolla on sitten viimeinen osa tätä. Ja saadaan myös tänne ekstra vieras tulla saamaan. Ja kyllä vaan. Katsotaan, ei paljasta vielä, mitä meillä on mielessä tuohon kauden viimeiseen lähetykseen. Mutta kauden viimeistä lähetystä puheen ollen MTV3:lla myös Jarkko Tammisen maailma kallistuu viimeiseen osaan, tosin jo sitten tällä viikolla, eli huomenna lauantaina. Ja silloin täälläkin vierailut Tarja Halonen ja Pena ovat vauhdissa, ja silloin joutuvat rakkauden Hakaniemen, eli Sami Kurosen juontamaan viettelyksen valtakuntaan.
Sellaista muun muassa on tiedossa sitten lauantaina, eli huomenna. Ja me kiitämme tältä viikolta tässä. Joo, sä lähdet tästä suorin jaloin kiertämään, eikö vaan? Sen on totta, kyllä. Jarkko Tamminen show lähtee Suomen kiertueelle Hyvinkää tänä iltana perjantaina 27. on tänään? On, 27.10. Ja sitten tästä jatketaan sitten ensi viikolla Turkuun ja Poriin ja näin poispäin. JarkkoTamminenShow.fi, sieltä löytyy tiedot ja liput, joten se tähän vielä loppuu. Kyllä, koitan nyt ehtiä ensi viikoksi takaisin vielä tänne. Kyllä. Hyvä, nähdään ensi viikolla. Moi moi.